No niin, nyt se päivä sitten tuli, että meidän on pakko korjata nämä kurpitsat täältä. Edelleen löytyy kaalimatoja. Juhuu! Eli ensi yöksi on luvattu hallaa ja nyt tuntuu siltä, että ei enää kannata yrittää peittää näitä, koska sitten melkein koko viikon on luvattu yöhallaa. Eli joudutaan poimimaan nämä nyt. joo, se alkaa nyt olla tässä, tää kesä. Joo. Niin joo, kerätään kurpitsat ja katsotaan, että minkä verran niitä nyt sitten on. Yes. Onneksi meillä on tuo peräkärry, mihin saadaan laittaa, niin ei tarvi ihan hirveitä matkoja kantaa. Ei ihan tarvii koko matkan kantaa näillä. Mutta ja ne näin. pitää kuitenkin poimia näillä. Joo. Joo, mutta se ei haittaa, koska meillä on lihaksia, vaikka sitä ei ehkä uskoisi. Okei, aletaan katsomaan, mitä täältä löytyy. Jeps. Okei, nämä on vähän niin kuin käytävällä, niin otetaan ne ensin, että päästään sitten kärryillä liikkumaan tässä. Jaha, se tuli ihan. Minkä verran se painaa? Tämän verran. Semmonen. Hei, meidän pitää punnita ne sitten myöhemmin, Joo. että me nähdään minkä verran meillä on yhteensä. Mulla yksi on vähän Joo, mä tiedän, mä oon kerran astunut sen päälle, mutta se oli jo tommonen mössö silloin. Joo. Mutta se näyttää semmoiselta, että se olisi kiva antaa kanoille, mutta mä en halua koskea siihen. I believe you. En minäkään. Annetaan olla. Oi, miten nätti tää oli. Oi, kato! Mitä? Se on kasvanut jonkun varren päältä. Mutta oi, tosi kivan näköinen. On kyllä. Oi, Nämä on kyllä ihan jotain outoja. Kun nämä on omista siemenistä, niin ne ei näytä ne ei näytä siltä, kun me odotettiin niiden näyttävän. Siis tää näyttää muuten siltä Marina di Chioggialta, mutta ei kuitenkaan, koska Marina di Chioggia on vihreä. Meillä on ainakin yksi sellainen täällä, mutta viedään nyt ensin nämä tonne peräkärryyn, jos saadaan käytävä vapaaksi. Ja ehkä tuonkin voi ottaa. Tästäkin. Joo. No niin, se tuli sieltä. Nää tulee itse asiassa. Nuo on tosi näppärät, nuo pienet. Uchikikuri eli Hokkaido-kurpitsa eli japanilainen talvikurpitsa. Mutta se Uchikikuri on niin kiva lajikenimi, että mun mielestä sitä kannattaa käyttää. Ne on tommosia sopivan kokoisia. Tommosia, Yhden lounaan. no riippuu kuinka monelle, mutta semmosia 1-2. Sitten nämä muuthan on huomattavasti isompia. Yhden kahden hengen lounas. Pääseekö nyt? Kohta pääsee liikkumaan tässä. Mönkiä piti viedä vielä laturiin, koska siinä oli niin vähän akkua, että siinä kävi nyt niin. Mutta ladotaan nämä tonne peräkärryyn. Tuonne. Ja sitten haetaan mönkiä ja toivotaan, että jaksetaan vielä nostaa peräkärry siihen koukkuun kiinni. Kyllä me näillä. Kyllä. Meidän muskeleilla kyllä. Jahas. Surkeuden surkeus. Nyt on hiiret jo ehtinyt tänne. Eli kyllä nyt oli korkea aika ruveta näitä keräämään. Tää saa nyt mennä siis kainoille ja vuohille, koska niitä ei niin paljon haittaa kuin meitä. Että hiiret on vähän nakertanut. Joo. Eli joo, ihan hyvä, että nyt tultiin hakemaan ne. Joo. No niin, viedään peräkärryyn. Niin, ehkä mä laitan tän suoraan. Joo, mä oon melkein perillä.
Koitetaan laittaa vähän tonne perälle, että jaksetaan nostaa tää etuosa sitten. Oh. Ei nää ihan kevyitä oo. Paitsi nämä. Oho! Kloppa! Noniin, toivottavasti näkee jotain. Hui! Tadaa! Oh yeah! Ja kuka on syönyt? Me ruokitaan täällä kaikkia villieläimiä. Mutta tää on ihan hieno. Tää on ihan hyvän kokoinen. Nyt me päädyttiin siihen, että koitetaan tässä päädyssä peittää nämä vielä. Voi olla vähän säälittävä yritys, mutta mäpäs näytän, kun täällä on näitä sweet dumpling kurpitsoja, jota en ole koskaan onnistunut saamaan kypsäksi asti, kuten ei myöskään nyt, mutta näistä pitäisi tulla valkoisia ja tämmöisiä pieniä niin kuin käteen sopivia annoskurpitsoja, niin mä vaan haluaisin jotenkin yrittää, että jos me voitaisiin pelastaa nämä, niin kannattaahan sitä kokeilla, koska ne on niin pieniä kuitenkin, että ei noita kannata talteen ottaa. Koitetaan peittää tää pääty tästä vähän. Katsotaan miten onnistuu. Okei, nyt nuo on peitetty. Täällä Meillä on hyttysiä. Joo, uskomatonta. Tai jotain. Mitä ne nyt onkaan? No, kyllä mä oon ainakin nähnyt hyttysiä. Varmaan täällä on muutakin. Tämmöisiä pieniä kanssa. Ne pistää kovaa. Nopeeta. Tämän verran meillä nyt on tässä kurpitsaa. Ihan kiva. Nyt me ei olla laskettu niitä vielä, mutta koitetaan vielä punnita ja kertoa, että minkä verran niitä nyt sitten tässä on. Tässä on nämä syödyt. Oh, sä saat ottaa mukaan, kun niin meet lypsylle. Joo. Haetaan mönkiä ja koitetaan saada ne ylös täältä. Se alkaa olla tämän rivin sesonki siinä. Ehkä nää vielä selviäisi täällä alla. Mä en ole kauhean toiveikas, mutta aina kannattaa yrittää. Niin kuin elämässä yleensä, aina kannattaa yrittää. On se vaan ilo katsella tätä kaikkea. Vaikka rikkaruohot rehottaa, niin ei se haittaa. Oh, nuo auringon kukat on niin ihania tuolla. Ja myös nuo kehäkukat, kun ne loistaa tuolla. Oi oi. On täällä vielä paljon korjattavaa, mutta saa nähdä nyt sitten kurkut ja kesäkurpitsat. Tuskin selviää hengissä ensi yöstä, mutta koitetaan peittää nekin tuolla. Katsotaan miten käy. Chup. Oho, noin. Tosi pro-kuvaus. Jes, okei. Nyt pitää vaan
Mä soitan kuskille, että se tulee hakemaan tän kärryn. Lypsylle menossa kukkien ja kurpitsojen kera. On se vaan ihanaa tää elämä. Hei! Chickens! Chickens! Hei! Nyt olisi tarkoitus kantaa kaikki kurpitsat sisälle, koska siellä ne saa sitten kehittää paksumman kuoren niin, että ne säilyy sitten koko talven. Ne, mitkä on syöty, ei tietenkään säily, niin ne on pakko käyttää heti. Tai jos niissä on joku rikkinäinen kohta tai jos se pieni kanto siinä on katkennut, niin sitten ne ei säily niin hyvin. Niin nyt pitää vähän kantaa sisälle ja katsoa läpi. Ei muuta kuin kantamaan. Jep, tekemistä on. Tämä on ainut Marina di Chioggia, joka näyttää normaalilta. Nämä kaikki muut on oransseja. Mut niillä on tää tämmönen turbaanimuoto kuitenkin. Hauskaa. Ja tämä on ainut Tahiti Melon kurpitsa, joka onnistui tänä vuonna ja siinä on joku ihme juttu tässä. Mutta ei siinä mitään, hyvä kurpitsa. Näistä mä tykkäsin, mulla oli viime vuonna näitä tosi paljon, kun siellä on pieni siemenkota vaan ja sitten tää kaikki on vaan hedelmälihaa. Mutta nyt ei ole tullut kuin yksi, mutta on paljon yhteensä. Leikataan tämä kanoille rahtia, niin pääsee käsiksi niihin siemeniin. Mitä täällä on? Kyllä ne sitä hedelmälihaakin syö. Moi. Annetaan se niille. Noin. Ja. Tule maistamaan. Nyt ei jaksa. On niin paljon kaikkea muutakin hyvää. No niin, nyt on kurpitsat pikaisesti tuotu sisälle vierashuoneeseen, missä ne ei saa viettää koko talvea, mutta nyt kun yllättäen, tai no eihän se nyt oikeasti ole yllättäen, mutta kuitenkin aina tulee yllätyksenä, että nytkö se sitten pakkanen tulee, niin ne on nyt täällä sitten vähän aikaa. Ja tässä on nyt ne, mitkä on alimmalla hyllyllä tuolla ja lattialla. Niitä ei ole vielä punnittu ollenkaan, koska vaasta loppu patterit. Mutta nämä muut on yhteensä 113 kiloa, 113,9 kiloa. Niin varmaan on se 100 kiloa myös noissa muissa, mitä ei ole vielä punnittua. Niin kyllä meillä 200 kiloa nyt on sitten kurpitsaa. Tämä yksi kurpitsa, onneksi vaan yksi, niin siitä katkesi tämä kanto.
Ja silloin kun käy näin, niin se voi olla, että se lähtee pilaantumaan nopeasti, niin sitä täytyy pitää silmällä vähän enemmän kuin näitä muita. Ja toki pidetään kaikkia silmällä niin, että tämä kanto tästä kuivuu, niin kuin, että se kuivuu kasaan tuosta ja sitten ei pääse enää mitään sairauksia sinne pesiytymään. Että tuosta voi lähteä, siinä on aina se riski, että tuosta lähtee sitten mätänemään, mutta uskotaan, että ne kuivuu hyvin täällä sisällä. Mutta tämä on vähän semmoinen, että se voi olla, että tämän joutuu käyttämään aika nopeasti. No niin, tässä on nyt sitten kurpitsaa ihan tarpeeksi. Siis, että saadaan eläimille talveksi jotain pientä herkkua ja itsellekin sitten sen verran, mitä halutaan syödä. Ja se oli tavoite, niin ollaan oikein tyytyväisiä. Ei muuta kuin jatketaan seuraavilla jutuilla sitten pikkuhiljaa. Moikka!